Se lähti lämmittelemään. No teillä on ollenkaan. Oikein menee kysymään mikä kesä. Ihan niinku stopille. Ei hän ole tulossa sinne. Ei. Ettekö te nyt ymmärrä? Se voisi yrittää ottaa, no niin. Mä en jaksa. Eikä toi lähtenyt. Tuolla tavalla hävietsussa koko matka. Kato ihme, että mä pelannut sitä. Mulla on 9 varmaan. Näytä ketä se veikkaa. Mitä numeroita sä veikkaa? Tosta. On. Toisen hyvin järjestää. Tekee kyllä rata ennen. Ja Jenni. Korva lopput pois. Hei. Ajoo. Ei nyt. Kato. Ai. Raipakkaa. No niin. Kato 5 ihmistä ei saa hevosta. Ei mihinkään. 15 minuutin kuluttua tämä 6. lähtö starttaa. Joko voitokkaan kerätä ilman. Lähtö 1 minuutti. Mitä tossa on? Mitä nyt? On näillä lähdöjärjestäjillä. Miksi ei vyöry ympyrää katsoa? Miksi ei peruuttaa? Ollaan ne aika lujaa. 30 sekuntia. Jos toi viedään tonne. Epäiltiin, että se leikin tauti, se ei juo. No nyt juokse.